Kino 123 on yksi Kouvolan suurimpia asukkaiden vapaa-aikaa ja arkea rikastuttavia yrityksiä. Vakavarainen, hyvin toimiva, päivittäin palvelee seutukunnan katsojia. Kun perustettiin yritystä, niin silloin jo molemmat oli seurannut niin kuin Suomen elokuvateattereiden kehitystä ja niin kuin oltiin niin kuin nähty, että kauppakeskuksiin oli perustettu elokuvateattereita ja nähty, että ne toimii. Niin silloin niin kuin meillä oli aika turvallista niin kuin aloittaa. Se oli ihan strateginen niin kuin peruspilari, että me tullaan tänne veturiin. Ja ollaan ihan keskellä tätä meidän asiakaskuntaa, joka on noin puolen tunnin sisällä tästä meiltä. No, kyllä me aika ahkeria ollaan. Ollaan, joo. Et eihän mikään yritys ilman työntekoa menesty. Että vaikka olisi kuinka hyvä idea ja kuinka hyvä visio ja asiat niin kuin hoidettaisiin hyvin, niin kyllä se vielä se vaatii sen raaan työn kuitenkin sitten. Että tässä on tehty paljon työtä, että ollaan nyt tässä pisteessä, missä ollaan. Ei se itsestään ole tullut. Joo, me ollaan luonteeltamme niin kuin erilaisia, mutta sitten täydennetään tässä, niin, ainakin tässä firma-asioissa niin kuin tosi hyvin. Että, niin, sen takia. Ja ymmärretään, että jos toisella ei niin kuin tänään onnistu, niin toinen tekee työt. No, ja sitten toisaalta on taas hyvä, että kun on ollut kaksi, niin on pystynyt sitä aina silloin tällöin irrottautumaan. Kyllä, myös, että ei voi sanoa, että ei ole koskaan pidetty lomia ja oltu vaan niin kuin yötäpäivää töissä. Ei. Ihan hyvin on lomia niin pidetty, joo. No, yrittäjyydessä varmaan parasta on se, että et on vapaus tehdä oman pään kyllä mukaan. Joo. Ei tule kukaan niin kuin niskaan hiilostamaan. Ja sitten jos tekee jotain hölmöilyä, niin itse myös vastaa siitä. Nimenomaan, että oli se päätös hyvä tai huono, niin oli vähän, onpahan ainakin oma. Joo, niin on. Huono puoli on tietysti se, että kyllähän se niin kuin ressaa sitten, kun niin kuin on niin kuin vähän niin kuin huonot ajat esimerkiksi, taikka ei käy ihmisiä leffassa, niin kyllä vähän niin kuin rupeaa painostaa. Ja sitten tietenkin varsinkin tässä meidän alalla, niin me ollaan töissä silloin, kun muut on vapaalla. Niin, iltaisin, viikonloppuisin, lomilla. Joo. Et perheelle se tietysti kysyy niin kuin pitkää pinnaa ja ymmärrystä, että joka joulu ei ole joulu. Joka joulu ei ole joulu, juu, niin, että mutta että toisaalta niin se kuuluu tähän se, niin kuin pelin henkeen. Että niin on. Tietenkin niin kuin tämä nykytilanne aiheuttaa haasteita. Väestön vähentyminen ei ole ainakaan meidän intressissä ollenkaan. Pitäisi mennä just toiseen suuntaan. Koulujen vähyys ei ole meille hyvä juttu. Pitäisi saada lisää kouluja ja näin poispäin. Mutta ei me nähdä mitenkään synkkänä tätä tilannetta. Että ei. Kyllä tavallaan niin kuin toisaalta me saadaan aika rauhassa touhuta tässä omalla alueella. Että myöskään tämä niin kuin alueen tilanne ei houkuttele välttämättä. Ei, se ei houkuttele muita elokuvateatteriyrittäjiä tänne tulemaan meidän varpaille. Me saadaan niin kuin omalla kentällä touhuta. Ja itse asiassa mehän ollaan Suomen neljänneksi suurin yritys tällä omalla alalla. Kyllä mulle ainakin se vuosi 2015, jolloin me saavutettiin ne tavoitteet, jotka oli silloin 2009 visioitu. Joo. Ja oikeastaan ylitettiinkin. Me kasvatettiin kävijämääriä 70%, ja meillä oli yli 100 000, melkein 110 000 kävijää täällä kinossa pelkästään. Oli just ne bondit ja luokkakokoukset. Ja se visio, joka oli alun perin, oli täyttynyt korkojen kerran, niin kyllä joo, se oli niin kuin järjen hetki. Ihan oikein kaavailtu. Niin et oikeita hevosta veikattu, kyllä, ja silloin se tavallaan varmistui. Se oli semmoinen huippuhetki myös kyllä.